Moikka moi! Terve! Tervetuloa uuteen videoon. Tervetuloa ja tervetuloa meidän Citymökille. Kyllä, me ollaan nyt täällä Suomen Turussa ja mä ajattelin esitellä tänään teille meidän puutaloasunto, joka on meidän tärkeä paikka. Me ostettiin tää vuosi sitten ja ollaan nyt jo saatu täältä ihania muistoja täältä kämpästä ja Turusta. Ja tänään näytetään vähän tätä kämppää. Eli mennään peremmälle. Eli kun tästä avataan ovi, niin tulee ekaksi tällainen vanha kylmäeteinen. Onko se sen niminen? Kai se on. Okei. Mutta siis joo, tää on aika tälleen alkuperäiskunnossa käsittääkseni. Mun mielestä tää on ihan super tunnelmallinen. Samaa mieltä. Peremmälle. No kiitos, mielellään. Sitten on Ella tietysti tuonut jo tämmöisen maton mukanaan, kuten huomaatte. Mä sain ton mun veljeltä joskus. Kyllä. Hän on hauska. Nyt muuten ennen kuin mennään tonne sisälle, niin semmonen disclaimer, että tuolla on nyt tosi sitä sun tätä huonekalua. Me ollaan siis tuotu meiltä kotoa kaikkea semmoista ylimääräistä ja sitten me ollaan saatu ilmaiseksi joltain meidän sukulaisilta jotain juttuja, niin siellä on ihan sitä sun tätä. Ja mun mielestä se sopii siis tämmöiseen niin kuin mökkimeininkiin tosi hyvin, mutta me aiotaan Ellan kanssa tehdä täällä vähän remppaa nyt syksyllä. Semmoista pientä pintaremppaa, eikö vaan? Pientä. Kyllä, niin siitä tulee aivan varmasti videoita sitten lähempänä. Mutta tulkaa peremmälle. Tässä on ihan ekana vasemmalla tämmönen superpieni vessa. Mä en tiedä, onko ikinä nähnyt näin pientä vessaa, mutta tää on esimerkiksi semmonen vessa, missä meidän lapset tykkää käydä. Heidän mielestä tää on söpö. Sitten tässä on ikkuna tonne sisäpihalle. Tässä on siis ihan superkaunis tämmönen niinku puutalon sisäpiha. Kaikilla muilla paitsi meillä on kukkasia tuossa huoneessa, niin me nautimme muiden kukkasista. Sitten tässä on tämmöinen syvennys, tässä on nyt vaan sitä sun tätä, mutta tähän meillä on ajatus, eikö vaan, että tähän tulee joku semmoinen lokero? Joo. Niin siihen tulee sellainen. Jotain sellaista. Kyllä. Sitten kun tulette sisemmälle, täällä peremmällä on vasemmalla keittiö. Ja mun villapaita. Täällä on siis tällainen, tää on aikaisemmin ollut ilmeisesti keittokomero, mutta sitten tää on niinku pätkästy tää yksi seinä. Niin nyt tää on tämmönen puoliavokeittiö, mikä on mun mielestä ihan kiva. Ja täällä on yksi mun lempparijuttui, tämmönen supervanha kaakeliuuni. Tätä me aiotaan kans vähän kunnostaa, eiks vaan? Jos vaan osataan. Jos me osataan. Jos teillä on vinkkejä, niin kertokaa. Mutta siis tähän on laitettu joku tämmönen ihmeellinen näiden kaakeleiden päälle. Joku räppäys. Joo. Mutta tää on mun tosi ihana, ylhäällä noi yksityiskohdat on tosi kauniita. Niin on. Joo, eli ihan perus pieni söpökeittiö, aivan täydellinen meidän tarpeisiin. Tässä on olohuone. Täälläkin meillä on paljon kaikkea, mitä me halutaan laittaa eri tavalla. Esimerkiksi telkkari nostaa seinään, etc. Ja sitten täällä on tällainen, mikä olisiko tää koivutapetti. Niin me haluttaisiin ehkä joku vähän hempeämpi tänne, mahdollisesti kukkatapetti. Mutta täällä me sitten ollaan katseltu telkkaria ja lueskeltu kirjoja ja hengailtu ja Pelailtu. Jep. Täällä on tosiaan nämä huonekalut pitkälti sukulaisilta. Tämä on sukulaisilta, toi on meidän himasta. Ja tää pöytäryhmä oli kirppikseltä. Toi oli meidän himasta. Pöytä tuolta. Tää tämmönen kiiltovalkoinen kaappi oli täällä kun me ostettiin, mutta tää ei ehkä ole ihan niinku meille tarpeellinen, niin toi lähtee tosta. Jahka päästään hommiin. No niin, sitten tulee tärkeä osio, eli kierreportaat.
Nämä oli ehdottomasti sellainen, mihin me Ellan kanssa ihastuttiin, koska me arvattiin, että meidän lapset rakastuu tämmöisiin kierreportaisiin, ja se on niin tapahtunut. Siis he rakastaa näitä kierreportaita niin paljon. Kyllä. He leikkii näissä varovasti, ja en mä tiedä, he vaan tykkää tällaisista jutuista. Yeah. Niin nämä on kyllä ollut tosi kivat. Joo, näissä on leikitty paljon pallolaitosleikkiä ja autoilla on jo leikkinyt. Joo, ja sitten myöskin ravintolaa, noista pystyy noista väleistä tilaa annoksia. You name it, näissä on leikitty. Paljon leikkimahdollisuuksia. Joo. Ja jos pitää tarkentaa, niin siis lapset. Mutta ehkä me oltiin vähän mukaan. Kyllä, Ella tarjoilee. Aina kun me ollaan täällä kahdestaan. Mitä sais olla? No niin, nyt ollaan täällä yläkerrassa. Tämä on siis aika pieni asunto. Tämä on 45 neliöä, mutta varmaan virallisesti pienempi, koska tämä yläkerta on tämmöinen, että täällä menee katto näin, niin näitä neliöitä ei silleen lasketa siihen viralliseen kokonaisina neliöinä. Muistaakseni, jotenkin näin se meni. Mutta tämä yläkerta oli toinen juttu oikeastaan, mihin me tässä ihastuttiin. Tämä on tosi tunnelmallinen. Täällä näkyy noi tommoset vanhat, mitkä nämä on? Parrut. Vanhat parrut näkyvät. Niin, se oli tosi kivaa. Sitten täällä oli joku maalannut aika tällaisen pirteän seinän, mistä me tykättiin myöskin. Ja joo, täällä on kiva olla. Täällä me itse asiassa kaikki nukutaan. Eli me ollaan nukuttu koko perhe silleen niin kuin siskonpedissä. Pitäisikö näyttää tästä? Vois. Eli tuolta tultiin ylös ja täällä me nukutaan. Joo, meillä on tällaiset patjavirityksiä, että me ollaan nukuttu siskonpädissä. Tuolla on vielä pari lastenpatjaa ja tässä me kaikki ollaan rivissä. Ja tuosta laitetaan tuollaiset yövalot, lamppulaiset. Ollut ihan tunnelmallista. Kyllä. Ja tuolta ikkunasta meidän lapset tykkää katsoa, tuolla menee tie. Joo. Niin he katsoo autoja tosi mielellään. Kyllä samalla kun leikkivät autoilla täällä leikit jään vaiheeseen. Jep. Ja täällä on muutenkin jotenkin tällainen pikkulasten maailma, koska täällä on näitä tällaisia korokkeita tänne sivuille ja ne laittaa välillä patjaa tonne ja pientä lukunurkkaa ja muuta. Ja sitten täällä on vielä tällainen söpö pieni leikkinurkka. Minä en mahu tänne pystyyn. Mahtuisi ilman mun nyttyjä. Joo. Semmonen. Täällä meillä on siis patjoja seisomassa. Nämä me laitetaan sitten, kun koko jengi on täällä. Mutta tän oven takana on sitten vielä kylppäri. Eli täällä on suihku ja vessa. Oho. Ei sitä huminaa saa pois. Ei saa, niin just. Okay. Täällä alkoi humina, koska tuossa on tämmöinen ilmanvaihtosysteemi, mikä menee päälle, kun laittaa valot. Jep. Mutta tää on ihan ok. Tää on aika pieni tila. Tähän meillä on tarkoitus laittaa joku tommonen verho, suihkuverho. Mutta tässä suihkutetaan ja tässä käydään vessassa. Semmonen vessa. Joo. Sitten tuolla on vähän vielä säilytystilaa tämän oven takana. Mutta ei mitään sen ihmeempää, koska täällä on tippunut kaikki. Joo, tällainen on siis meidän citymmökki. Kiitoksia käynnistä. Kiitos käynnistä. Ja me ollaan siis tosiaan oltu tuossa Someäidit telkkarisarjassa nyt tänä alkusyksynä. Ja siellä me kuvattiin sitä viime vuotta, jolloin me ostettiin tää kämppä. Ja sen takia ei olla siis aiemmin kerrottu tästä, että me haluttiin jättää jotain yllätystä siihen telkkarisarjaankin, ettei me spoilata kaikkea, mitä siinä tapahtuu. Ei ollut helppoa, vihdoinkin. Tervetuloa tänne. No niinpä, ja nyt me todellakin tullaan tekemään videoita täältä meidän pintarempasta ja kaikesta mahdollisesta, niin stay tuned. Ja jos et seuraa meitä vielä Instagramissa, niin me löydetään sieltä nimellä 2 aitia.
sinnekin me varmasti tehdään reelseja täältä näin. Mut kertokaa mitä tykkäsitte ja nähdään ensi videolla. Tehdään näin. Hyvä. Moi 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 moi. Mennään vaan yhdessä. Kun hait mun peppuun. Miksi sun peppu ei saa? En mä halua mun perset siihen lähikumaan. Seksi myy. Toinen niitä tällaisissa, missä mennään ylös portaan, niin sit tulee sen ihmisen perses. Just hyvä. Mikäs sen parempaa?